No niin, mitäs Tuomas? Mitäs tässä voimapunnerusta ekaa kerran 11 vuoteen? No niin, meinaat vähän parantaa kisatulosta. Kyllä mä uskon, mä 160 nostin silloin 2011. Ja joo. Siitä eteenpäin mennä. Joo, tänään. Melkein voisin Kivitalon lyödä pantiksi, että 200 tulee tänään. Joo, kyllä mäkin uskon, että mä sen ainakin saa. Joo. Kyllä mä veikkaan, että siellä on enemmänkin ja sä urakoit oikein kunnolla, että sun on huomenna tarkoitus tulla tänne samaan paikkaan ja on toi purepulli, että yrität parantaa sitä 400 kilon vetoa. Joo, mä luulisin, että mä pystyn siihen. Mä nyt en oo remmiillä ottanut niin kovia nostoja, mutta paljain käsin sain sen 382 aika helposti. Joo. Mikä on kaikkien aikojen enkka mulle. Joo. Että kyllä se remmikuntokin saattaa ja pitää olla yli sen 400. Joo, kyllä. Sulla on muutenkin reenit mennyt ihan hyvin, että no joo, penkki ja veto, mutta poloit on vähän vaivannut. Mä en oo pyykännyt kovaa moneen kuukauteen. Joo. No ihmeen hyvin sitten kuitenkin vetokin liikkuu, vaikka et ole pystynyt tukemaan sitä hirveästi. No joo, kyllä. Se mua on vähän jännittänyt, että mitenkään se menee, mutta on se onnistunut onneksi hyvin silti. Että joo, kyllä. Ja sitten kun nyt pystyy jatkaa taas kyykkyreenejä, niin siitähän voi tulla uutta potkua vetoonkin sitten. Joo. Joo, tuossa vähän puhuttiinkin, että sä oot ihan jo ruvennut miettimään maailman ennätystä pikkuhiljaa vedossa. Niin joo, se on 10 kilon pääsettä. Joo. Kyllä se saattaa sieltä tulla. Joo. Pikkuhiljaa. Kyllä, ja kaikille nyt, ketkä voimailua seuraa, niin Tuomashan on pistänyt Instagramin myös pystyyn, että sinne pistäkää tilaukseen, niin saadaan Tuomakselle sinne lisää seuraajia. Mitäs ajatuksia toi penkin sääntö sussa, sääntömuutos aiheuttaa? Eihän se sulla nyt mitenkään vaikuta, mutta mun mielestä se on ihan hyvä, että sille on ainakin jotakin yritetty tehdä. Joo. Että saa ne kaikista pahimmat tai lyhimmät liikeradat kuriin. Joo. Kyllä se saattaa olla ihan hyvä sääntö. Joo. Jos sitä nyt vaan saa tuomaristo valvottua, niin sehän ei ole niin raju kuin se mun ehdotus oli, että kyynärpää pitää mennä penkin yläpinnan alapuolella. Joo, sulla oli vähän rajumpi ehdotus vielä. Sitä olisi ollut helpompi tuomaroida, mutta joo, olisi se ollut liian raju. Joo. Tää on hyvä, minkä ne teki. Kisat alkoi ja pitää vähän lämmitellä. Ja 25. 2,5. Ja 1,2. Sä pistit 190 aloitukseen. Joo. Se on aika kova mulle jo, mutta kyllä mä uskon, että siitä selvitään. Ei joo. Voit naureskella tänään sen kanssa. Toivotaan. Hyvin liikkuu. Kyllä se hyvältä tuntuu, joo. Turvallisuus.
Hyvä. Sain sen 200, sinne oli hyvä. No niin. Hyvä. Kova vauhti. 5. Me palataan vielä tänne koneen ääreen ton kisan jälkeen ja vähän katsotaan vielä kuinka sillä tosiaan tää penkkikilpailu käytiin lauantaina ja Tuomas nosti hienosti ton 200 voimapunnerruksessa, mikä on kova rauta siihen ja 200 klubiin siitä sitten pääsi. Mutta Tuomas tosiaan kisas vielä purepullissa, eli maastanoston SM-kisoissa sitten vielä sunnuntaina. Ja yritti niinku siellä nostaa sitten kaikki, mitä koneesta nousi irti. Että tässä voidaan katsoa Jari Saarion nosto, joka muistaakseni 375 kiloa. Joo, Jarilla oli vähän joku vahva mieskilpailut kans edellisenä päivänä, että varmaan vähän verotti vetokuntoon, mutta sitten katsotaan tää Tuomaksen kisanostot. Eli tässä on 380 kiloa ja aika hyvältä hyvin liikkuu, että selkeästi oli kyllä hyvä nosto. Sitten katsotaan tosiaan Tuomas lastautti omat ennätyskilonsa tähän, eli 402,5 kiloa maastavedossa ja hienosti irtoa ja hirveä lämmölöjä tulee ja näin tästä sivuotoksenkin, että se näytti, että se lukittu, mutta ei tuomarit ihan kerinnyt mukaan. Tässä vähän ollaan hämärän rajamailla, että lähteekö taju, mutta hienosti mies siitä sitten kuitenkin vielä nousee, eli tällä kertaa Tuomas ei saanut rikottua 400 kilon maastanoston Suomen ennätystä näillä. Tässä nyt tosiaan on remmit ja toi vahva miesreisikannatus on sallittu ja tällä, mutta Tuomas tuossa, mitä itse juteltiin kisan jälkeen, niin oli sitä mieltä, että on niinku ilman remmejä veto on niinku ihan ennätyskunnossa, eli maailman ennätys muistaakseni oli siellä jotain 390 pintaa ja sitä Tuomas tosiaan on seuraavassa lähdössä rikkoa. Joo, se oli tämän kertainen video sitten tässä ja rohkeasti voitte ottaa valmennuksissa yhteyttä tuon thunderthebby.comin kautta ja perusjutut, että muistakaa jättää kommenttia ja tilailla kanava ja ei muuta kuin ensi kertaa. Moro!